Elettiin lokakuun alkupuolta ja tultiin Teeripassiin suolle, missä on aikaisemminkin käyty. Ja tämä paikka on edellisinä vuosina ollut kyllä ihan varma paikka. Ja tänä vuonna, kun teeriä on näkynyt suhteellisen vähän, niin päätettiin lähteä tänne katsomaan, että miten niitä teeriä täällä näkyy. Ja tänä aamuna semmonen 2-3 astetta oli pakkasta ja suhteellisen tyyni keli oli. Ja tässä aamun mittaan tuuli on pikkuhiljaa lisääntynyt ja nyt ollaan jo varmasti plussan puolelle. Ja pikkuinen tämmönen pilviharso tuossa peittää tuota taivaanranta, että ei ihan pilvitön taivas oo. Ja kello alkaa lähestyä. Katsotaanpa mitä se näyttää. Se on jo 9 pintaa, niin enää ei teeriä varmaan tälle aamulle näy. Niin lähdetäänpä katsomaan, että mitä se aamu piti sisällä. Aamu lähti tosiaan käyntiin sillä lailla, että laitettiin naamioverkko paikalleen ja käytiin muutama kuvaa virittelemässä. Aika matalalle jäi ne kuvat siinä, olisi voinut pikkusen näköisemmälle paikalle laittaa. Ja siinä kuitenkin passissa alettiin olla jo hyvissä ajoin ja auringon nousu aikaa oltiin jo keritty suhatta muutaman kerran. Ja näytti pitkään, että ei ala lintuja tulla ja tässä tosiaan semmonen olisiko semmoinen 100 metriä tuohon oletettuun paikkaan, mihin linnut yleensä tulee. Siinä on tuossa keskellä suota tuommoinen saareke, niin siinä on hyvä paikka ainakin aikaisemmin ollut. Ja sitten on semmoisia laitapuita tässä suon ympärillä ja tuossa laitojen ja tuon saarekkeen välissä, niin siihen ne monesti istahtaa. Niin. Sitten ruvettiin odottelemaan, että eikö niitä lintuja ala tullakaan, mutta sittenhän se yksi lintu siihen ainakin alakkuun tuli, niin katsotaanpa miten siinä tilanteessa sitten kävi. Tosiaan yksi teerihan siihen hollille tuli tuohon noin 100 metriin ja se siitä saatti alas puotettua ja ukko teeriltä näytti ainakin kiikarin läpi, niin oletetaan, että se tuli hyvästi alas ja löytyi siitä puu alta ja vielä ei ole teertä käyty hakemassa, niin lähdettiin se kohta hakemaan. Ja hiljainen oli aamu, täytyy sanoa. Yksi ukko teeri tuolla näkyi tuolla noin 400 metrissä istuvan suolaajassa, mutta sitä ei päästy yrittämäänkään. Ja sitten semmonen, sanotaan 1-5 teertä tuolla suolla toisella lajeella istui ja kuului pulupattelevaan, mutta ei tullut sen lähemmäksi, vaikka suhaateltiin. Mutta näin. Lähdetään katsomaan, onko se teeri tuolla vai pitääkö lähteä kauempaa kahtelemaan. Mutta toivotaan, että teeri löytyy ja saadaan ihan paistiksi asti. Ja mukava aamu muuten. Vähän viliponen, mutta oikein niin mukava pitkästä aikaa käydä täällä suoreunassa istuskelemassa. Mutta ei siinä, lähdetään katsomaan, onko teeri siinä missä pitää.
reissu on pelastettu. Ei niinkään sen takia, että saatiin saalista, vaan sen takia, että teeri löytyi eikä tarvinnut mitään hyvin jättää. Ja teeri löytyi tästä puualta, mihin sitä ammuttiinkin, niin oikein hieno homma. Tästä lähdetään pikkuhiljaa laittamaan tavaroita kassaan ja lähdetään nuotion tekoon ja eväiden syöntiin. Niin pidetään tämä video taas lyhyenä ja tällä kertaa ei tämän kummempaa. Niin ei muuta kuin palata ensi jaksossa asiaa ja ei muuta kuin ensi kertaa. Se on moro.